varsinkin Tomi Hautala! Mä kävin munkkivuostarissa pyörähtää tossa näin, ja mua häiritsi ihan hirveesti, koska kaikista naisilta piti peittää jopa olkapäät, ettei munkit ajattele syntisiä asioita. Vittu, ne on pyhimpiä miehiä kaikista. Ne on omistautunut elämälleen sille, että ne ei tee syntiä, ja ne ei kestä nähdä olkapäitä. Niinkö tää homma menee silleen, että se on pyhä mies, joka piilottaa synnit. Ei tehdä valintaa, ei, vaan pitää piilottaa se synti. Kaikista pahinta niin naisia kohdalla tässä kaikista pahinta, ainakin nainen on se, joka houkuttelee niin miehen tekemään mukaan syntit. Mutta ei se missään muualla päde tolle. Tiedätkö, jos mä näen omenakaupassa omenan ja varastan sen, niin en mä rupee syyttä sitä, vittu se on se omenan vika. Näitte miten esillä se oli siinä, se kerjäs sitä. Omenakauppiaan pitää tajuta, jos se pistää noin esille omena, niin pakkohan se jonkun purasta siitä. Nyt peitetään kaikki omenat hunnuilla ja kivitetään se omenakauppias.